Tilannekuvajärjestelmä toimii selaimessa ja sitä pääsee käyttämään tavallisen www-linkin kautta. Tuettuja selaimia ovat Safari ja Chrome. Aikajanan avulla voidaan selata menneitä tapahtumia. Jana voidaan myös lukita tiettyyn ajanhetkeen. Valitsemalla tapahtuma jostakin näkymästä se valitaan automaattisesti myös muista. Esimerkkitapauksessa avoinna ovat kartta- ja listanäkymät. Pitämällä hiirennappia pohjassa saadaan tapahtuman tarkat tiedot. Tarkastellaan avaimia Sector, Service ja Type. Luodaan uusi klassifikaation näkymä. Valitaan ryhmäksi Sector ja akseleiksi Service sekä Type. Uusi näkymä toimii aikajanan kanssa kuten muutkin. Poistetaan listanäkymä ja jaetaan linkki muokattuun tilannekuvaan vaikkapa sähköpostilla.